Moi, meillä on tänään kameran edessä Suomen tämän hetken ehkä kuumin Mimmi Playboyssa poseerannut Susanna Tanni. Susanna, ihan pieni hetki, mä etin. Susanna! Susanna! Teet. Mä ajelen. Millä sä ajelet? Tällä rekottimella. Mikä rekotin tää on? Ihana! En mä muista se nimeä, mutta ihan Hei, se näyttää ihan autolta. Sillä on tommoset pienet takavalot. tämmönen ihana. Mä oon tätä kasia tässä nyt vetänyt. Hei vitsi, kuin pähee. Tää on kivaa. Pitäisikö meidän tehdä se haastattelu jossain vaiheessa? No. Maltaksä? Ehkä hetken päästä. Voiko siinä kysellä? Tässä. Niin. Mä tuun tällä perässä. Niin, katellaan, mitä me keksitään.